nyt mä teen tämmösen videovastauksen, koska mä ratsastan nyt tämmöisellä tottenilla. Niin aloitetaan. Nyt ihan aluksi me aloitetaan se selkään noususta tietenkin. Eli tälle ohjat tuntumaan. Sitten noustaan hevosen. Tänään. Ja sitten me vähän kävellään tässä suurimmassa osassa. Ja sitten niin mutasta. Ja ei tässä on mutaa. Multaa! Tämä on multaa! Tämmöstä. No, alkoi jo. Noniin, nyt ollaan tähän pihalle. Mene johonkin muualle. Niin. Tuskia pitkin. Ja me ollaan täällä silleen. Ja mä aina näytän tyhmältä tässä videossa aina. Mutta